Guns N' Roses, It's So Easy. Toi oli siis West Arkeenin biisi. Ja laitetaan sille pieni muistohomma. Hyvä Gaifari kirjoitteli noita biisejä äijille. Ja se on jännä, kun Jenkeissä sä et saa niinku teostofygyä, ellei sulla ole oma publishing company. Mm, totta, joo. Siinä on, niillä on ihan omat säännöt tossa. Joo, niin tää kundi oli katossa skrivannut muutaman numeron noille. Sitten se on niinku, että mitäkään taas tulekaan tästä jotain niinku fygyykin jossain vaiheessa. Niin, joo, etkä avaa tuonne, tuonne publishing juttu pydeen. Niin. Tuumma oli tärättänyt joku 300 donchua saman tien tilille. Ja West oli aika tuhdeissa siihen aikaan. Ja pitkä pätkä ehti kirjoittaa kuitenkin noita biisejä. Teki niinku siihen aikaan kuitenkin niinku hirveät fyrkat saman tien. Niin, laakista. Ja, joo. Siinä meni lujaa siellä kundilla ja siihen jossain vaiheessa se pääsi ero Gräsestä se kävi joku onnettomuus, sitten joutui niinku lääkitykselle ja sitten rupesi vähän vetelemään enemmän sitä ja sitten alkoikin taas kräkki palaa, tämä freebasing niinku kokkeli juttu, niin siinä räjähti semmoinen joku perkele eetteri juttu. Sykkäri tai joku. Joo, tai siinä joutuu vetämään sen Uber. Niin kuin, vähän niin kuin liäki heitti meillä, niin se siltä palo naama pahasti ja sitten takas roinaa ja sitten olikin, ei mennyt enää pitkään, niin se delasi. Mä just satuin katsoa jotain sarjaa, mikä oli kuvattu LA:ssa, mikä se on, Ray Donovan, niin vittu se oli siinä, West Arkeenin talon edessä. Okay. Joo, tuli siitä niinku tää fiilis. Mä heitin silloin, kun se delas, niin mä heitin sen hautaan plekun muistona. Siellä oli kaikki ukot, oli Guns N' Roses äijät puvut päälle. Kaikki kertoi hirveän makeita storyja. Se oli aika itse asiassa, ei voi sanoa, että hautaan siis on hyvä fiilis, mutta niinku, mut siellä oli niinku, tuli hyvää läppää. Ja eikö toi ollut Kaltio Timppahan, kun sekin kuitenkin teki ainakin sen yhden biisin, mä tiedän, onko niin, usein niin, biisi, mutta ainakin joo. Se yksi biisi päätyi levylle, niin joo. Ei, silläkin oli ihan hyvät osingot tuli niinpä, siitä. Niinpä, ja siinä miettii tuolla jälkeenpäin, että siihen aikaan hengattiin paljon kimpassa ja Savoissa niinku huuruilu. Kemuissa koko ajan jammatti, jota siinä olisi ihan hyvin voinut. Joku riffi osua. Joo. Mulle jälkeenpäin Courtney Love, mikä sen bändin nimi oli? Hole, joo. Niin siinä oli sen rumpali, mä olin sen rumpalin Broidin kanssa duunissa, teepaita lafkassa just Hollywoodissa ja rumpali pyöri siinä paljon ja niillä oli Hole-levy tulossa just. Se duunas biisejä Smashing Pumpkins jäbän kanssa. Se oli aika iso bändi hetkellisesti. Mm-hmm. Ja ne oli tietenkin sitten digannut Smackin sieltä. Niin kuin Kurt Cobain, okei, että ne on vetänyt meidän biisikin. Vaikka aika shitti versio olikin, mutta veti kuitenkin. Niin se Mimmi katsoi kelasta, ai sulla on mitä jäbää, tai olisiko mitään biisejä. Sitten mä oon, joo, totta kai on biisejä. Nyt ne on päätynyt Atomilevylle ja muualle, mutta mulla on helvetisti bidiksiä, niin vittu mä en saanut ikinä duunattua niitä. Niin, mutta sullahan ei varmaan ollut myöskään semmoista. Mikä se on publishing, just mitä sanoit niin, äsken, publishing dealia vai sen olisi voinut panna pyydä ihan iisisti, mutta mä jotenkin sekoilin, että siinä oli just semmoinen, että vähän suti paikalla, että ei saanut duunattua. Et nykyään sä otat skita käteen ja ei se tarvitse muuta kuin kuulla sun niinku melodiaa ja vähän skittaa, niin se on sillä selvää. Niin. Jos käy Jagga, niin se on siinä levyllä ja sitten tulee vuorigillaa. Gil Hilarilta. Mountin marmelaadi. Arvottomat setit.